Andiamo a pagare. No perché le ti muori? Bruno, che quattro prendo. Sanoppa sulle katsojille mielipide, että mitä mieltä sinä olet poikaselle nyt tää pesästä pesää. Pesästä pesää. No kyllä se asettuu jollon niin sitten, kun hän on 50 pykälässä, niin kyllä se on jo saanut tarpeeksi. Mutta eihän se ole tuomittava. Ei tietenkin. Suomas tää pesää. Oma äätikki, jos sanoo, että saa pesästä pesää lenttä, niin on sitä lennettä. Onko se maanantai, kun se nyt on? Onko se maanantai? Onko se Bruno? Sanoppa sinä. Onko se maanantai? Mennäänpä pihaan. No vittu, maanantaihan se on, saatana. Joo, tarkoitushan se on tehdä silloin viikonlopun aikaan tuossa nyt sitä kysymysvastausvideota, mutta sitten kun niitä kysymyksiä rupesin tarkemmin tarkastelemaan, niin ajattelin, että ei me nyt ruveta kyllä mitään videota näistä tekemään, että minä sitten vastailin suoraan sinne video, mihinkä vastailin, että kyllä niitä varmaan yhtä sen kysymyksiä on tullut varmaan 600, että paljonkohan sinne nyt läpi piästin niitä, varmaan 200. Siinä oli just paljon sitten semmosia höpö kysymyksiä ja paljon semmosia, mihinkä on vastattu ja paljon niitä vaan tullut niitä samoja kysymyksiä, vaikka se on niihin vastaset miljoonaa kertoo, että Ja sitten ihan, ja sitten nyt ihan jonni jo paskokki, että studion järjestystä on tuossa vähän muutettu. Tässä on nyt vieraalla vähän enempi tilloa, niin se on prymytetty tuossa sitten ja siellä on vinyylisoitin ja tuossa tullut sitten vinyyletä. Kaverilta ostin vitosella muutamia 80-luvun diskoja. Diskomusiikkia, noin. Ei vittu, noita elokuviakin on noillekin pitäisi ottaa tilloa olla, mutta turhia on nuo. Pitäisi vie vittu kellari. Kellariin pitäisi vie. Seuraava elokuva suositus, Taken 3. Ja nehän kannattaa olla sitä ykkönen ja kakkonenkin katsottu tietenkin, että Taken sarjasta jos katsoo 3 kautta, mutta tuo on hyvä tuo Taken sarja. Taken Brian Millsille ei kyllä vittulle kukka, että vielä ei kidnapata, ei tyttöä, ei kettä, kun Brian Millsi tullaan perään, niin alkaa tulla ongelmia hyvin äkkiä. I don't know who you are, but I will find you and I will fuck you in the asshole. If the asshole is clean, if it has cleaned with mineral saippua. Yeah. Ja siitäkin kysellään paljon, että miten sinä reennat ja mitä sinä teet sillä salilla ja blä, niin minä olen niinku todennut sen reenihommissa semmoisen homman, että sinun on ihan turha ruveta selittämään niinku tiellä, että miten sinä reinnot ja kertomaan niitä ja näin poispäin, että se alkaa heti mussutus, että miksi sinä reinnat noin ja miksi sinä teet näin ja kun pitäis tehdä näin ja pitäis olla näin ja pitäis tehdä näin ja kun ei voi noin tehdä ja niin, näin niin ja just niinku just silloin kun minä niinku kesälläkin kun minä luistelin ja luistelu lenkkiä ja näin, niin sama mussutus vittu. Miksi ne reinaat näin? Ei näin reinaat ja ei näin. Niin silloin niin on se sama mussutus niin kuin on pelkästään luistelusta, että se kun on just, että kun netissä niin kun siellä on niin monenlaista ihmistä ja jokaisella on ne omat juttunsa ja osa istuu munkkisuussa ja näin poispäin, niin
Se on vaikkei semmosen lähteä kertomaan yhtään mitään mistä reenihommasta. Ja niitä on paljon niitä, jotka näkkyy vaan reenomisen, niin kun ne näkkyy yhden putken päässä vaan yhden asian. Ja melko monesti se on penkki, penkki ja penkki. Siellä ei nähdä mitään muuta kuin penkki ja massa. Tietenkin mielestä se on ainut oikein, että pitäisi olla semmonen syöttösijan näköinen nesteturvoksessa oleva pallo, joka veivoo penkkiä sillä salilla. Että mitään muuta tappoa ei ole reenata, joten mielestäni pitäisi olla vittu, tää pitäisi olla sijaan näköinen. Nyt otetaan semmonen homma, että mulle tullut 3 näitä pottukoralippiksiä. Musta taittaa tulla oranssi ja pinkki. Ja minä nyt yhden laitan niistä jakkoon. Ja tehdään sillä tavalla, että sähköposti pottukoralippi@gmail.com. Niin kuka sitä haluaakin, niin pistää perustelu, että minkä takia sinun pitää se hattu sua. Ja sitten pieninä vinkkinä voi antaa, että ei kannata nyt semmosia ruveta laittamaan, että sinä olet paras blogaaja ja minä olen isoin fani ja anna lippis mulle. Että vähän jotta omaa perästä ja tuolta. Ja paras perustelu sua sitten hatu ja minä sitten videolla luen sen parhaan perustelun ja näin poispäin. Hyvin yksinkertainen, aika yksinkertainen toimenpide. Mikä? Sielläpä se on nyt muuttunut vähän jutut nyt. Tuommoisen nahkasohva osti. Nahkasohva ostin ja tämä on levitettävä sohva nyt, eli siitä tullaan sänky nyt samalla ja näin poispäin. Herra Jumala, että se on karvassa se, kuule se minun entinen sänky. Se pruuna päivät siinä aina meinas, niin nyt muuttuu vähän tilanne, että tuosta on helppo karvat puhistaa pois ja sitten päivässä pystyy retämään läjiä. Kaikki petivuotteet ja tuommoiset pois, niin ne on helpompi sitten puhtana, kun sitä karvoa ei kerry niin paljon joka paikka. Ja samalla ostin kaikki uudet pussilakanat ja tyynympiälyset ja kaikki ja uuden peeton ja sitten uusi petaari. Siitä entisestähän se puri pruunosen kappaleen. Luomi tässä on aina sitten päivässä pois tuosta, niin yöllä vaan yössä laittaa aina vaan läjiä sen ja levittää ja näin. Ottapa sitä, miten se nyt tämä mekanismi toimii. Noin. Tässä tullaan uusi naitipaikka. Vitu! Opkasa! Testattapas nyt tuota pettaspatioa tuohon. Antako se vitu akka mulle oikein kokoosi? Löytyköhän se tieltä tyynyn pieni? Sieltähän se löytyy. Ai, kun on mukavan tuntunen tyyny. Oikein pehmeä. No niin, ja siihen on peittokin nyt laitettu uusiin juttuihin. Siinäpä se potun sänky nyt on. Toinen tyyny on, tuo entinen tyyny, tuo minä sieltä, mutta näen sitä vaan oleskella. Tähän minä ostan nyt vielä maton nyt, kun tässä tuli niin paljon tilla, niin ostetaan matto tuo. En tiedä, tuohon voisi vielä ostaa vaikka joku. Tuohon sopisi kyllä, tuohon voisi ostaa vielä pikkusen tuommoisen olohunnen pöydän niin. Ei paha juttu. Ja tässä maanantaa ei tämä kummasempia. Että eiköhän sitä siinä jo ollut. Se on vittu. Ciao!